Hei kaikki, kuulkaa taas matkaan käyn. Mikä voiskaan olla hauskeempaa? Aamun auerta yö tuulen kuiskintaa. Hymy huulin, mä tervehdin taas. Juhoskaa saatanan paviaanit! Tuho on lähellä! Oliko pakko? Here he is, the biggest douche of the universe. Liian laiha. Ei pysty synnyttämään lapsia. No. I'll never let go. I promise. Hai-ho, hai-ho, taas matka kotiin on. Hai-ho. Hän välttelee jo salaa, en voi mä käsittää. Hän miksi ole, ei se kuningas, niin on hän syntyjä. Sen onnen hiljaisen. Aren't you going to search me? I could have anything down my trousers. Or nothing. Barbaari! Kyhmäkin sen huomaa. Tää juttu selvä on. On? Ne rakastuu, hän hylkää ystävät. Tää trio duo on. Oh. I know you're there. Kukako olen? Kukako olen? Olen kadonneiden sielujen pelastaja! Olen voimallinen, tyylikäs, tuhoutumaton musu! Puuhamaa, se on paras paikka. Puuhamaa, se on iloinen. Puuhamaassa vietät paikka koko päivän kesäisen. Can I come? You can ride with me anytime. And I will always love you. Oh, homo. Yes. Hasta la vista, baby. Me päädymme pataan! Valkovuokot!